niin, mitäs sulla siinä on? Mulla on jogurttikahveja. Älä. Mä itse asiassa kummaa, mutta se taitaa kyllä. Maista toki. Aika hyvää ja makeaa, mutta en tiedä, onko se ei kahvia niin hirveästi. Ehkä se ei vaan oo. Ei. Mitäs sulla on? Otitko sä omastas? Joo. No niin. Tää on kuuluisa hanoilaista munakahvia. Tää on kuumaa. Joo. Tosi hyvä. Ei kyllä, oikeastaan se on juuri lämmintä. Ehkä se sitten kannattaa pitää siinä kynttilän päällä. Niin, ehkä. Hirmu hyvä. Huoneelta. Noniin, eiköhän käy kimppuun.